Voi ei, läski hajotti pelituoli. Mitähän tälle kävi? Joo, minä olin se läski. Joo, eli mä rysähin tähän niin kuin normaalisti rysähytään penkille. Ja no, taas kuuluu tommonen rasahus. Elikkä joo, sitä vissiin jotakin hajos. Niin lähdetään nyt tutkimaan, että saamme korjattua. Elikkä täällä on tosiaan jotain niinku aika pahasti pielessä. Ja se on niinku, tää on koko homma jotenkin tätä poikki. Ja se on jotain ihan tämmöstä ohkasta tää rautatanko tässä. Justiinsa joo. Eli pitäisi lähteä tosta sitten niinku korjaamaan ilmeisesti. No, onneksi mulla täällä on työkaluja. Niin, jos näillä saa tehtyä mitään. Katsotaan. Tämähän on mielenkiintoista. Kyllä näilläkin tulee näköjään tuo käyttöikä vastaan jossain vaiheessa. Mutta kyllähän tämäkin on, olisikohan ainakin 5 vuotta vanha tää pelituoli. Tää on se vähän kulunutkin jo. Mutta näitä osia saa vissiin tähän kyllä uusia ostettua, ettei haittaa vaikka vähän kulahtaakin. Eli tässä oli siis tää itse jotenkin tää penkkiosa jotenkin löysällä. Tai siis koko tuo selkänoja ja istujosa oli löysällä. Tai niinku pystyy heilumaan ja sitten nämä käsinojat pystyy heilumaan. Nämä käsinojat on tosi hyvä, kun näissä on tuo korkeussäätö. Sen takia mä just nämä ostinkin. On kyllä vähän mennyt huonoon kuntoon jo, mutta ei se haittaa. No otetaan koko tää. No nämä oli näköjään vähän löysällä. Tai ainakin tämä. Vähän on löysemmällä kuin nuo toiset, mutta eipä se haittaa. Otetaan nuo kaikki nyt tuolta pois ja tässä, en tiedä joutuuko tässä jopa hitsaamaan. Joo, eli nämä verhailut tässä on ihan tämmöisillä alumiinilenkeillä vaan kiinni. Eikä tarvitse kun pyöräyttää tuolta pois, niin ei oo mikään vaikea homma. Mutta kasaaminen on sitten varmaan vähän ärsyttävämpi sitten, mutta nää lähtee kyllä ihan piheillä vaan näin. Irti nuo. Joo. Ja täällä näkyy nyt tämä, mitä täällä oli käynyt. Joo. Eli koin hitsaussaman vierestä revennyt. Sitten nämä oli mennyt poikki nämä jokut. Ne on vaan verhoilujen kiinnitykseen tarkoitut nämä jokut tangot. Mikä oli täällä kiinni. Ja tämä oli vähän kans vääntynyt tuo osa ja sitten täällä näkyykin nämä päädyt. Ja tämä oli täältä vähän vääntynyt kanssa. Ei nyt pahasti, mutta vähän se. Mutta ihan tommoset tuhot oli tullut tähän näin. Jes. No mä nyt puran tätä vielä lisää ja sitten joutuu mennä kyllä hitsaamaan tätä näin. En olisi kyllä uskonut, että tämmöiseen hommaan joudun, mutta no. Kaiken näköistä. Joo, eli mä nyt päädyin purkaa koko höskän, niin onko mitään hitsata sitten.
Eli tää kuuluisivat tässä näin. Joo. Eli käytännössä tää on vaan liian ohkaista materiaalia ollut tämä, niin se on pystynyt joustamaan näin. Ja tää runko jo antanut tarpeeksi periksi, niin se on sitten pettänyt tuo hitsaus tuolta. Ilmeisesti. Elikkä läski hajotti pelituoli. Ihan oikeesti. Joo, no ei näitä kyllä 100 kilosille varmaan ole tarkoitettukaan tämmösiä penkkejä. Mutta joo, lähdetään tästä hitsaamaan seuraavaksi. Suoristaan nyt vähän eka näitä osia, ettei ne ole ihan mutkaa. Onkohan jo parempi. Huomattavasti parempi, joo. No joo. Suuristetaan vielä vähän se. Joo. Vielä toista puolta tästä vähän. Sittenhän se alkaa ollakin jo. Vähän turha raju tämmönen 20 tonnin tähän käyttö. 20 tonnin hydrauliprässi. No niin. Nyt se alkaa olla aika lähellä. Pitääkö tosta vielä ihan vähän painoa takaisinpäin. No nyt se on aivan pikkusuora. No ihan melkein. Kelpaa. Sitten me pitää saada tämä sovittua siihen tänne. En tiedä, pitäisiköhän tähän jotain vahviketta samalla laittaa tai jotain. Tää on vissiin liian ohkainen tämä rauta tässä. Tai jotain semmoista. Ei, kyllähän siihen nytkin menee aivan jo. Ei täytyy näitä levittää. Joo, tuo runko nyt näyttäisi olevan aika suorassa. Tai joo, jos sen tuohon vaan hitsaa kiinni. No niin, nyt se olisi tuonne hitsattuna. Tätä toiselta puolelta. Pitää toiselta puolelta vielä hitsata tuo. Mutta mä ajattelin tähän kyllä pistää sen vahvistuksen. Koska tuo on niin löysä tämä pelti tossa kumminkin. Ja mä näen hitsasin nämä muovit tonne kiinni jo kaikki. Tai joo, pitää tää toinen puoli täältä sitten vielä hitsata seuraavaksi ja laittaa se vahvistus tonne. No niin, nyt se alkas olla. Mä pistin tohon tommosen 4 tangon pätkä. Ja ton pitäisi nyt huomattavasti jäykistää tätä rakennetta tästä. Eikä se olisi nyt niinku hitsattu. Laitan pikkasen maalia tohon päälle ja sitten vaan kasaus. Tämä on ihan älyttömästi jäykempi, ei jousta enää niinku oikeastaan yhtään. Yes. Ja se olisi siinä. No ei läheskään. Joo, siinä on vähän vielä kasaamista. Ainakin tunnin homma. No, tommonen sitä pitäisi tulla.
Yritetään päästä ainakin mahdollisimman lähelle. No niin, se olisi aika lailla kasassa. En nyt jaksanut ihan näillä kaikilla ringoilla pistää kiinni, mutta no, eikä se noillakin tuolla pysy. Aatteli se ainakin. Muhuu, ja nyt se olisi oikeasti siinä. Läskin korjaama penkki. Joo. Yllättävän hyvä. Tosi paljon jämäkämpi kuin mitä tää oli alun perin. Käyn tähän rysähtää vielä. Joo, voi ettei kuulu mitään ääntä ees. Kyllä. No joo, semmonen 2 tunnin korjausoperaatio se oli. Kaiken kaikkiaan. Ei mennyt hirveän kauan. Joo, saatiin korjattua. Eipä nyt muuta tällä kertaa. Morjens.